Tervehdys. Toivottavasti olet käynyt läpi koko otteluasentoon liittyvän videosarjan, mitä me ollaan Niinan kanssa teille tehty. Ja nyt me haluttaisiin kuulla teidän mielipiteenne. Olisi tosi tärkeää tietää, että mitä mieltä, mikä fiilis tämmöisestä perustekniikka videosta tulee. Käytä aika perusteellisesti otteluasentoon läpi. Mikä teidän fiilis on? Haluatteko te lisää tällaista, vai oliko tämä ihan turhaa? Mitä ajatuksia herätti? Onko jotain lisättävää kysymyksiä? Olisi todella upeeta, jos pystyisitte kommentoimaan video tai laittaa mailia tänne info@muetribe.fi, kertoo omia ajatuksia. Ja jos te haluatte lisää tällaista, niin antakaa äänenne kuuluu. Meillä on mietittynä seuraavaksi aiheeksi liikkuminen, ja jos te haluatte tosiaan saada enemmän tämän kaltaista videomateriaalia Muetribe videokanavalla, niin tykätkää meidän videoita, ja mikä tärkein, liittykää meidän Muetribe videokanavalle. Jos teillä ei vielä ole Google-tiliä tehtynä, niin se on pieni vaiva, mikä joutuu tekemään. Käytte tekemässä Google-tiliä, sen jälkeen tilaatte laadukasta suomenkielistä taidonyrkkeilyaiheista videomateriaalia Muetribe videokanavalta. Ja me tiedetään silloin, että hei, me ollaan tekemässä oikeita juttuja ja me tehdään näitä videoita teille lisää. Tykätkää videoita, niitä saa jakaa eteenpäin ja laittakaa viestiä tulemaan, halutaanko lisää tämmöistä. Kiitos.